Tässä on siis moduuli, jossa tarkoituksena on vertailla kahta arvoa. Tuossa on ensimmäinen vertailtava arvo ja toinen vertailtava arvo. Ja kun nämä arvot menee toistensa suuruiseksi, niin pitäisi sitten tämmöistä muutettavaa arvoa niin aina muuttaa jollakin tietyllä määrällä. Ja tässä tämä muutoksen suuruus niin on määritelty tämmöisenä rajapintaporttina ja siellä on nyt mulla arvona -200. Eli aina kun nämä kaksi arvoa menee yhtä suureksi, niin tämän muutettavan arvon pitäisi muuttua sen -200 verran, eli pienentää siis 200. Tuolla lukee tuon rajapintaportin kommentissa, että muutettava arvo on 1000, mutta sitten kuitenkin sen alkuarvoksi on annettu 1200. Niin tämä johtuu nyt vaan sitten siitä, että aina kun tämä moduuli ladataan järjestelmään, niin siellä on semmoinen CNG-lohko, jonka tarkoituksena on aina niiden kahden arvon tultua saman suuruiseksi, niin aktivoida se laskenta ja se muutos tälle arvolle. No, nyt kun tämä moduuli ladataan järjestelmään, niin se CNG-lohko on semmoinen, että se aina reagoi siihen lataukseen niin, että se muutos tapahtuu heti, riippumatta siitä, mitkä ne on ne vertailtavat arvot siellä. Jotenkin tähän pitää laittaa aina kompensaatio siihen alkuarvoksi, että varaudutaan siihen, että se heti latauksen yhteydessä muuttuu sen yhden pykälän tämä arvo. Ja nyt kun mulla se muutosarvo on -200 ja mä haluaisin, että tämä alkuarvo olisi 1000, niin mä pistän tänne 200 isomman arvon tähän alkuarvoksi. Latauksen yhteydessä se asettuu siihen 1000. Ja niin kuin näkyy, mä oon ladannut tämän modulin tuonne järjestelmään, niin sinne on tuo 1000 jo sitten asettunutkin sen takia. Ja mä käyn lyhyesti läpi, että miten tämä toimii tämä sovellus. Ensinnäkin täällä on tämä kahden arvon erotuksen laskenta, ja mä otan sitä suoraan itsensä arvon, jolloin ei välitetä siitä, että kumpi näistä on suurempi, vaan riittää siitä, että kun ne on tarpeeksi lähellä toisiaan, niin tänne tulee tänne O-lähtöisesti pieni arvo. Ja vertailussa sitten vertaan, että onko se näiden kahden arvon erotus pienempi kuin tämmöinen delta-arvo, joksi mä nyt olen laittanut 2. Ja miksi näin? Miksi mä en vertaa suoraan näitä kahta arvoa keskenään, että jos ne on yhtä suuret, niin sitten tapahtuu jotakin. Niin sen takia, että kun nämä on tämmöisiä anatyyppisiä, eli ilmeisestikin jostakin analogimittauksesta tulevia arvoja, siis oikeassa tapauksessa, nyt ne on tällä rajapintaporteissa, niin mä voin antaa näille mitä arvoja haluan, mutta oikeassa elämässähän nämä tulisi todennäköisesti jostakin analogimittauksista. Ja nämä analogimittaukset hyvin epätodennäköisesti koskaan on täsmälleen yhtä suuria. Ihan jo teknisistä syistä, eli siellä tulee kaikenlaisia pöristysvirheitä ja muita, ja sitten esimerkiksi anturin tai lähettimen skaalauksessa voi olla sellaisia eroja, että ne ei voi koskaan saa täsmälleen samoja arvoja nämä kaksi mittausta. Tai aina kun käsitellään analogisignaaleita niin, ja halutaan vertailla yhtä suuruutta, niin käytännössä ei pidä verrata nimenomaan sitä täsmällistä yhtä suuruutta, vaan pitää antaa tuommoinen erotus, mikä siinä maksimissaan saa olla. Päätellä paljonko se nyt kannattaa sinne laittaa ja verrata sitten tätä erotuksen itseisarvoa niin tähän maksimipoikkeamaan. Tässä mä oon tehnyt just sillä tavalla, eli kun nämä asettuu kahden yksikön sisään toisissaan nähden nämä kaksi mittausta, niin tämä CMP-vertailulohko antaa silloin tulokseksi 1. Mulla on tänne lähdöksi O menee aina 0. Eli täällä on koko ajan 0 tai 1. 0 silloin, kun nämä arvot poikkeaa toisistaan tarpeeksi paljon, ja sitten 1 vain silloin, kun ne arvot on tarpeeksi lähellä. Siis tässä määritellyn verran lähellä toisiaan. Ja mitä sitten tapahtuu, niin täällä on tämmöinen CCOB-lohko, jonka mä oon valinnut Flox 2, CCAX Leftistä ja ottanut sieltä tämmöisen Mode 3-version. Eli se graafinen symboli, mitä mä oon käyttänyt, niin on semmoisen Mode 3 mukainen, mutta
on sitten heti muuttanut sen mode-arvon tuosta 3 niin 1. Eli kun se sijoitetaan se lohko tähän ja avautuu se attribuuttilaatikko, niin siellä on se mode-rivi, jossa on oletuksena 3, niin on vaihtanut sinne heti sitten tuo 1. Ja tämä sen takia, että mä haluan, että silloin kun täällä tapahtuu tällä CMP-lohkossa muutos, tämä lähtö muuttuu 0–1, niin vain sillä suorituskierroksella mä haluan, että tämä CND, seuraavan toimilohkon CND saa 1. Ja huomatkaa, miten tämä Mode 3-version symboli on konfattu. Tämä on konfattu sillä, että tämä CCOB-lohkon tulo, joka on kytkettävissä, niin on CND, eli se kopiointiehto. Sitten taas lähtönä ei olekaan se normi out, vaan onkin CC out. Ja tämä CC out on tässä kopiointilohkossa semmoinen bitti, joka kertoo, että tapahtuuko kopiointi, eli onko kopiointiehto tosi vai epätosi. Ja nyt kun tämä on konfiguroitu tämä CCOB-lohkon modeen 1, niin se tarkoittaa sitä, että silloin kun CND:ssä on havaittu nouseva reuna, siis muutos 0–1, niin se kopiointiehto on silloin tosi. Vain silloin. Kaikissa muissa tapauksissa, eli jos CND:ssä makkaa 0, tai CND:ssä makkaa 1, tai CND:ssä tapahtuu muutos 1–0, eli laskeva reuna, niin CC-outti on 0. Vain sillä suorituskierroksella, kun huomataan, että edellisellä suorituskierroksella CND oli 0, ja tällä suorituskierroksella se on 1, eli tapahtuu tämä muutos, niin silloin tämä lähtö on 1, ja vain sen suorituskierroksen ajan. Aina mulla se on 0. No mihin sitä käytetään sitten? Niin tämä CNG-lohko on tämmöinen ehdollinen hyppylohko, ja tämä toimii sillä tavalla, että kun CND-tulossa on 0, niin tämä hyppää niin monen toimilohkon yli tässä moduulissa, kun tämä RJ-parametri antaa ymmärtää. Ja nyt mä oon pistänyt tuonne RJ:ksi 9999, että se on varmasti tarpeeksi suuri, jos vaikka mulla tulisi tänne enemmänkin näitä toimilohkoja, mitkä pitäisi hypätä yli. Eli mä käytännössä aina kun tämä CND on 0, niin mä hyppään tästä koko moduulista ulos, enkä suorita enää mitään toimilohkoja. Ja nyt huomakkaa tämä toimilohkonumerointi on tämä 130 ja tämä 140 kalkki täällä, niin tämä on viimeinen toimilohko tässä koko moduulissa. Niin me hypätään siis tämän kalk-toimilohko yli käytännössä silloin, kun CND on 0. Ja nyt sitten sillä suorituskierroksella, kun CND onkin 1, eli onkin huomattu, että ne 2 arvoa on tullut tarpeeksi lähelle toisiaan, niin silloin ei hypätä. Eli tämä CNG-lohko ei hyppää, vaan tämä 140 kalk-lohko suoritetaankin sillä suorituskierroksella 1 kerran. Ja mitä tämä kalk-toimilohko tekee, niin se ottaa tuon muutoksen suuruusarvo, joka nyt mulla tässä on -200, ja laskee sen yhteen tämän muutettavan arvon kanssa. Eli muutettava arvo tulee täältä tuon 10 CCOAn kautta tänne laskentatoimilohkoon. Tuloon A ja tuloon B on siis kytketty se -200. Ja lähtöön tulee sitten tämä laskutoimituksen tulos, joka tällä kertaa olisi sitten 1000 -200, eli 800. Ja sitten hypätään moduulista ulos. Eli tämä tehdään tietenkin vain yhden kerran sen suorituskierroksen aikana. Ja seuraavalla suorituskierroksella ei enää olekaan täällä CND:ssä 1, vaan siellä on 0. Joten taas hypätään tuon kalk-toimilohkon yli, eikä sitä jäädä jatkuvasti vähentämään sitä muutettavaa arvoa enää. Vaan ainoastaan yhden kerran silloin, kun on tultu semmoiseen tilanteeseen, että nämä 2 vertailtavaa arvoa on menneet yhtä suureksi. No niin, tämähän toimii ihan netisti sitten tällä perusteella. Yksi huomioitava seikka meillä täällä on, että tänne pitää laittaa tämmöinen väärinpäin oleva CCOA-toimilohko. Eli siis väärinpäin oleva tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että valitaan sieltä CCOX right puolesta. Täällä tämä 120 CCOB oli CCOX left puolelta valittu, jolloin tulot on vasemmalla puolella ja lähdöt on oikealla puolella, mutta tämä 10 CCOA pitää muistaa valita sitten CCOX right-valikosta, jolloin tämä tulo in onkin täällä oikealla puolella ja lähtöauto on täällä vasemmalla puolella. Eli tätä käytetään kytkemään tämä muutettava arvo tänne kalk-toimilohkon tuloon A.
Tämä ei muuten olisi pakollinen. Tämä saisi ihan laillisesti vettää tämän piuhan täältä muutettavasta arvosta, täältä rajapintiportista, niin tänne A-tuloonkin. Mutta ongelmana on silloin se, että tämän moduulin latauksen yhteydessä, niin täällä on jakapaikassa vikabittejä, ja jos tämä piuha tästä käytännössä niin kiertäisi suoraan tänne tältä lähtöpuolelta tulopuolelle, niin vikabitit jäisi kiertämään tähän hullun luuppiin. Eli tuossa myöskin sitten tässä muutettavassa arvossa olisi aina vikabitit maailman hamaan tappiin asti. Joten ne pitää ne takaisin luettavat tiedot puhistaa vikabiteista, ja sitä varten tämä CCO-toimilako on erittäin hyvä tähän tarkoitukseen. Ja miten sillä saadaan vikabitit pois, niin sillä tavalla, että fmask-parametrin arvoksi laitetaan 254, niin silloin se suorattaa kaikki vikabitit pois. Eli tuo fmask, fault bit mask, niin sillä on arvo 254, niin se suorattaa vikabitit pois. Ja sitten testataan. Olen valmiiksi alustanut tämän testimoodin täällä ja pistänyt näitä mittapisteitä. Ja tämä trendikäyri, mikä tuossa näyttää suoraa viivaa, niin tämä on kytkenyt lukemaan tätä muutettavaa arvoa. Eli sillä on tällä hetkellä nyt 1000. Ja tuossa näkyy, että tämän trendin skaala on 0–1200, niin se tosiaan on se 1000 tällä hetkellä tuon signaaliarvo. Ja sitten mä lähden muuttamaan näitä arvoja, ja tuolla on tuo 1234, tässä on 2345, niin mä tuon alemman arvon nyt sitten muutan vaikkapa tarpeeksi lähelle, eli tuon +–2 sisälle suhteessa tuohon ensimmäiseen arvoon, niin mä pistän tänne 1235 esimerkiksi. Että se ei ole ihan täsmälleen yhtä suuri, mutta melkein. Ja sitten apply, ja kun klikkaan tuosta apply, niin mitä pitäisi tapahtua, niin tämä trendikäppyrän pitäisi näyttää, että tuo arvo tippuu 200. Katsotaanpa. Ja niinhän siinä kävi. Eli täällä on nyt lähellä toisiaan olevat arvot, ja se erotus, mikä niillä on 1, eli se on pienempi kuin tuo 2, joten tuo tippuu nyt tuo muutettava arvo sillä 200. Ja huomaa, että se tippuu vain yhden kerran, se ei jää tippuu siltä niin kuin jatkuvasti alaspäin, vaikka tämä erotus edelleenkin pieneksi. No sitten jos mä muutan tätä arvoa, mä muutan sitä sen verran, että se pysyy nyt siellä tämän vertailuikkunan sisällä. Eli mä muutan 1235 niin 1234, niin että ne olisi täsmälleen saman suuruiset. Niin huomataan, että tämä muutettava arvo ei muutu nyt vieläkään. Nämä 2 arvoa on pysynyt koko ajan tässä saman vertailuikkunan sisällä, niin ei ole tullut siis sellaista tilannetta, että oltaisiin uudelleen tultu sinne vertailuikkunan sisään, vaan siinä on pysytty koko ajan. No, tullaanpa nyt sieltä vertailuikkunan sisältä pois. Mennään vaikka, että tuo alempi arvo muuttuu nyt 1000. Apply. Kyllä, nyt se on 1000. Ollaan pois siltä ikkunan sisältä. Edelleenkin muutettava arvo pysyy samana. Ei tapahtunut mitään muutosta. Mutta nyt, jos mä taas pistän tänne semmoisen arvon, joka saa tuon vertailutuloksen todeksi, eli muutan tänne 1233 vaikkapa, se on tuo ikkunan sisällä, panen apply, niin täällä pitäisi tapahtua taas sitten muutos. Kyllä. Eli vain silloin, kun nämä 2 arvoa lähestyy toisiaan tarpeeksi lähelle, niin tällä tapahtuu se muutos. Ja nyt aivan riippumatta siitä, kumpaa arvoa muutetaan. Äsken mä muutin tätä alempaa arvoa, ja otetaan nyt tuo ylempi arvo ja kokeillaan, että toimii tämä samalla tavalla kuin kummankin arvon muuttuessa. Mä pistän tänne vaikka 2000, jolloin ei pitäisi tapahtua mitään muutosta täällä. Ei tapahtunut. Tuossa nähdään edelleenkin 2000 ja 1233. Ja sitten jos mä pistän tänne 1234 vaikkapa ja apply, niin pitäisi tapahtua tällä tuo muutos, ja niin tapahtuukin. Ja jos jostakin syystä halutaankin, että se muutos tapahtuu toiseen suuntaan, että aina tuo muutettava arvo niin vaikka kasvasi, niin
Ei se mitään, laitetaan vaan tänne muutoksen suuruudeksi niin positiivinen luku. Eli mä laitan tänne nyt vaikka 100. Mä muutan sen täällä testityökalulla, mutta yhtä hyvin voisin tietenkin muuttaa sen ohjelmointityökalulla ja päivittää tämän moduulin. Silloin se 100 nytten. Meillä mittaus, tai siis nämä 2 vertailtavaa arvoa on saman suuruisia, niin mitään ei niin näkynyt tapahtuvan, mutta mennäänpä taas sillä, että tämä ylempi arvo huitasee 2000 ja hetken kuluttua palaa sitten takaisin tuonne vaikkapa 1233, jolloin täällä pitäisi muutettavassa arvossa tapahtua muutos, mutta tällä kertaa sen muutoksen pitäisi olla plus 100, eikä niin kuin aikaisemmin miinus 200. Ja kyllä, se nousi sen 100. Ja taas jos tullaan sieltä ikkunasta pois, niin ei tapahdu muutosta. Tullaan takaisin ikkunaan sisään. Pitäisi tapahtua muutos. Tullaan ikkunasta pois, ei muutu. Tullaan takaisin, muuttuu. Tullaan ikkunasta pois, pistän sinne nollan. Tullaan takaisin. Ja taas nousi. Ja tämähän nyt jatkaa sitä sitten vaikka miten pitkään, eli mulla ei ole siellä mitään rajoitusta, vaan tämä aina nousee ja nousee ja nousee tai laskee, riippuen siitä, miten tuo muutoksen suuruus on määritelty. Ja menee tuosta trendistäkin yli sitten, jos tarpeeksi pitkään jatkaa tätä hommaa. Koska tuo trendi on määritelty kiinteäksi välille 0-200. Se ei suostu enää nousemaan tuosta yli. Se jää tuonne ylälaitaan, pidetään tuota viivaa. Eikä tämmöinen. Ja mä laitan tämän ohjelmaesimerkin sinne timohi.net-sivuille how to-osioon näkyy sieltä.